Saamme yhdessä iloita Herra sinun hyvyydestäsi huolimatta meidän Jumala, meidän Isämme. Kiitos sinulle. Tule Pyhä Jeesus meidän keskuuttamme ja kirkasta Jeesusta Kristusta ja ole meille armollinen Herra. Sillä armosi on parempi kuin meidän elämme. Kaikesta Jeesus, kiitos sinulle. Amen. Herra, sinulla on Jumala. Erikoisella näkevällä, spesiaalivoitelulla. Tämä on varmasti viimeinen kokous. Amen. Siunataan hengessämme koko ajan. Jumala ilmestyy meille hengessä kautta. Me saamme kaikki rohkaisuja siunata. Tällaisessakin hetkessä. Halleluja. Voi menosta ylös oikein antaa Herralle kaikki kunnia. Aleluya, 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 Aleluya,
sinun siunauksesi on meidän kanssa ja läsnä olosi on meidän kanssa. Kiitos Pyhä Jumala. Kiitos Pyhä Henki, että sinä olet tähän hallituun. Kiitos rakastus. Lukuja sieltä sen 18 ja 19. Mutta kaikki on Jumalasta, joka on sovittanut meidät itsensä kanssa Kristuksen kautta ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Tästä se evankeliumi, koko tämä evankeliumi tavallaan tätä se sisältää. Sovituksen sanomaa meille. Ja tämä sanoma tulee sitten näiden palvelijoiden kautta. Jumala Pyhä Henki sitä vaikuttaa. Että meillä on tänä päivänä elävä tie ja sovitustie, joka meillä on Jumalan edessä, jota voimme käydä eteenpäin. Nyt kun tässä on näitä siunauksia koettu ja saatu kuulla sekä nähdä Jumalan väkevää työtä. Ja minä olen ajatellut tässä juuri, että niin, kuinka päästä vielä syvemmälle ja vielä pitemmälle tässä asiassa. Nimittäin, kun nyt ajattelin tänäkin aamuna tuossa vielä, niin tätä, ja tämä Bryskin täällä pastori tänä aamuna sanoi, että me helluntalaiset uskotaan, että sairaiden parantuminenkin on sisällytetty sovitustyöhön. Halleluja! Sairaiden parantuminenkin on tässä sovitustyössä, jonka Jumala sai aikaan Kristuksessa. Ja nyt ystävät, kun me haluamme saada Jumalalta apua meidän vaivoihimme, niin meidän tulee katsoa tätä sovitustyötä. Sieltä se tulee. Ja täällä kolossalaiskirjeessä vielä luen ensimmäinen luku sen kautta. Hänen kauttaan sovittaisi itsensä kanssa kaikki, hänen kauttaan, kaikki sekä maan päällä että taivaassa. Siis tämä sovitus on Kristuksessa kaikkien kanssa, jotka se vastaanottavat. Ja Jeesuksen sovitustyöstä, tästä ristin kuolemasta, siitä tulee tämä syntien anteeksi saaminen. Ja siinä syntien anteeksi saamisessa, siinä samassa paketissa on myöskin tätä terveyttä. Nyt kun ajattelen tätä evankeliumin ilo sanomaa, niin Jeesus ei tätä evankeliumia tavallaan niin kuin paketoinut tai jaotellut, että tässä on nyt parantuminen ja ensi viikolla saat sitten synnit anteeksi ja seuraavalla viikolla taas sitten lisää ja vielä vähän lisää. Ei, vaan siinä kertakaikkisesti siinä anteeksi antamuksessa on kaikki sisällettynä. Siinä on kaikki mitä me tarvitsemme. Hengen täyteys, siinä on armolahja, siinä on terveyttä, siinä on elämää, siinä on voittovoimaa tässä. Tässä on sovitustyössä. Ja minä olen tullut siihen tulokseen, että meidän tulee ystävät vielä päästä syvemmälle tähän sovituksen sanomaan. Päivä tuntuu niin raskalta ja näyttää, että mikään ei niin kuin onnistu. Ja tuntuu olevan voimaton olotila ja niin kuin uskokin on hävinnyt ja kadonnut. Ja illalla sitten siinä rupesin miettimään, että hyvänen aika. Pitäisikö tätä sovitustyötä vähän ajatella nyt? Ja siinä kun rupesin miettimään sitä, kuinka taivaallinen isä. Kuinka hän tämän valtavan syntitaakan ja rangaistuksen sälytti viattoman, puhtaan, vanhuskaan oman poikansa Jeesuksen päälle sillä Golgatalla. Ajatelkaa, isä rakastaa ainoaa poikaansa. Ja nyt kuitenkin meidän pelastukseksemme ja anteeksi saamiseksi, syntien anteeksi saamiseksi, hän kaiken sälytti sen syntikuorman oman poikansa Jeesuksen päälle. Että Raamattu sanoi, että hän tuli synniksi meidän tähdemme. Hän tuli kiroukseksi jopa meidän tähdemme. Mikä valtava rakkaus oli Jumalalla meitä kohtaan. Että hän näin rankaisi omaa poikaansa meidän sijaan. Kuritti kuolevalla omaa poikaansa meidän sijaan. Rahaksi ja hyväksi näin. Kiitos Pyhä Henki. Sinä saat täällä toimia ja vaikuttaa. Halleluja. Me luovutamme kaikki Jeesuksen sovittoveren alle. Pyhä Henki sinun käsiksi. Halleluja.
Ja siunaamme Jussi Verke vielä tässä. Jeesuksen kiitos. Halleluja. Voitelun alle. Herra, pyhä renkkesi johdatuksen alle. Entä elävä saa vain. Kiitos. Kiitos, rakas. Kyllä. Kiitos, pyhä johdatuksen. Ylistys, pyhä renkkesi. Halleluja. Kiitos. Joo. Jeesus. Kiitos. Halleluja. Joo. Aamen. Joo. Otetaan tässä muutama laulu lisää ja ylistellään Herraa ja... Amen. Kiitos. Mä olenkaan ihmessä, en minä tiedä, jos on tuttas huomioon. Ootsin Nyt. Just. Halleluja. Se on saanut. Olepas hyvä ja tule. Kerro, mitä on. Minä tulen ihan eteen. Tule vaan. Niin. Minä ajattelin, että te olette varmaan monta kertaa kyllästynyt minun rukouksiin. No ei vielä. Kun minä aina puhun, että meille Jeesuksen veren kautta on päässyt kaikkein pyhimpään. Mutta kun meillä on tämä uusi elävä tie, Vili aina niin kuin pohjasi sen, ja tästä Jeesuksen veren kautta. Meillä on uusi elävä tie. Amen. Käydä kaikkein pyhimpään. Amen. Ja se tie on Jeesuksen veren Joo. tie. Ja kuulkaa, rakkaat ystävät, meidän oma lihamme ja vihollinen, se ei antaisi käydä tätä tietä. Päästä kaikkein pyhimpään. Mutta meillä on, minä olen niin elävästi kokenut tätä Jeesuksen veren kautta pääsyä kaikkein pyhimpään. Jumalan kasvojen eteen, Jumalan alttarille, ja kuulkaa, se ei ole pikkuasia. Kun saadaan olla Jumalan alttarilla, aivan kuin pieni lapsi, kertomassa kaikki asiat isälle Jumalan, ja meitä kuullaan Jeesuksen veren tien kautta, kun me sinne käymme, ja Jeesuksen veren ansiota. Minä haluaisin oikein rohkaista meidän heikkoja ihmisiä, koska meillä aina tahtoo tulla esteitä, et sinä, ja kuinka sinä nyt uskallat, kuinka sinä voi. Ja me tiedetään, kenen nuolia ne on. Mutta meillä on, ei uskota mitään muuta, kun me halutaan käydä Jeesuksen veren kautta kaikkein pyhimpään. Ei uskota oman lihan valheita, ei uskota vihollisen valheita, ei uskota mitään muuta kuin tätä Jumalan sanaa, joka meille tämän tien ilmoittaa. Niin me voimme päästä ja me saamme olla kuin lapsia siinä. Aivan niin kuin pieni lapsi ähertää isän tai äidin edessä. Se ähertää eikä anna rauhaa ennen kuin se isä tai äiti kuulee. Ja me saamme olla ihan samanlaiset. Raamatun sana sanoo, että ellette tule lasten kaltaiset. Meidän täytyy tulla lasten kaltaiseksi. Tai minä en sanoisi, se oli väärä sana, meidän täytyy tulla. Me saamme Jumalan armosta tulla lasten kaltaiseksi ja mennä Isän Jumalan kaiken valtia eteen. Ja siellä meidän myrskymme, minä olen kokenut kuinka kymmeniä kertoja myrsky rauhoittuu ja tulee ihana suloinen rauha ja saa tietää, minä olen Jumalan Isän kasvojen valkeudessa. Ja se on meille suuri. Tämä on se suuri armo armon päälle. Aamen. Tänään oli se kokous meille ja sitten perjantaina meidän miesväki lähti töihin ja siinä joskus 8 jälkeen minä sitten rupesin lukemaan. Siinä rukoilin siinä ja rupesin lukemaan se pyhän hengen voitelu sellaista kirjaa ja sitten minua rupesin vesyttelemään lukahdin. Ja mä poistin yhtäkkiä, että minulla oli sellainen virta läpi. Ja mä kuulin, kun Jumala niin ääni, mä niin taisin, että Jumala puhuisi. Yhtäkkiä mun eteen tuli valtava kirkkaus. Se ei ollut sellainen niin auringon säde tai joku auringon kirkkaus. Se oli niin sellainen kullankeltainen kirkkaus ja kasvot loistivat. Mä katsoin sitä kirkkautta, mä taisin Jumalan kirkkaus, se oli valtava. Ja tiedätkö, mä sitten yhtäkkiä mä kuulin ihan niin kuin sellainen siipien kahinan. Mun päälle puhallettiin niin valtava sellainen voima, sellainen läpi meni se tuuli. Niin pahalta, kun musta tuntuu, että mä säryin sinne sisälle. Mä säryin, että ei enempää, mä en jaksa, että mä en kestä sitä.
Se meni niin, että se tuntui, että mä en sitten tajus, että mä oon olohuoneessa ja siinä sohvalla. Mm. Että se työntää mut sen sohvan reunaan ja se tulee ja kuuluu kauhean semmoinen niin siipien ja kahina. Mm. Ja sitten mä koen, että se on niin pyhän hengen semmoinen parantava ja semmoista. Se oli niin voimakas. Ne taas tuli uudestaan, se tuli niin voimakkaan, musta tuntui, että mä säryisin, että se meni niin läpi. Se oli ihan mahtava semmoinen pyhän hengen kosketus, se oli ihan valtava. Sitten kun se meni ohi, mä olin ihan silmä auki, oh, mikä koe. Se oli semmoinen kyynel lähti virtaamaan ja sitten minä menin itkien soittaa Ilpolle ja sitten mä soitin Eevalle ja vielä jalat vähän tutis, mutta aina kun mä ajattelin Jeesusta, mulla kyynel lähti virtaamaan. Mutta se oli niin valtava, että se tuli semmoinen niin voimakka, että mä tuntui, että mä säryin siihen voiman alueen. Semmoiseen aamen. Rauni. Rauni kerran Matikan vuoksessa sanoi semmoisen asian, että se on niin valtava asia. Hän sanoi, että Jeesuksen verestä oli. Ja hän sanoi, että Jeesuksen veri on maailman voimakkain elementti. Mm. Se oli niin valtava, kun mä sen kuulin. Koko minun ruumi läpi meni oikein väleet. Ja se oli ihan minulla sanottu. Mä oon sen jälkeen niin monta kertaa käyttänyt kuin vioni, kun sun Petrun kuoli. Mä tuntin, että se voi mitään, kun ei ole mitään ajatuksia eikä mitään. Mutta minä Jeesuksen verta, ja se on Jeesuksen veri. Niin monta kertaa, kuinka tulee ihan kuin seinän tähteen pois, ja ihan tulee yhtä mahtavaa vapaasti. Rauni sanoi tämmöisen ihanan ihmeellisen ajatuksen, että Jeesuksen veli on maailman voimakkain elämässä. Kiitos Jeesus. Kiitos sinulle Jeesus. Kiitos. Tällainen. Me voitaisiin olla niin kauan kuin haluttaisiin olla. Meidän pelasi, meitä vapahti, meidän tulisi. Kiitos.